Eskä kiima on pakpa ja nyt ois kauhu keskiviikko. Ja joo, tää on tosiaan niinku te näette Bendy and Ingmar Scene Don't Work Fall. Ja ei, tää ei oo chapter 4, tämä on fanin tekemä peli Bendystä. Eli tää on fanipeli. Eli tää ei oo mikään virallinen, että chapter 4 on vasta tekeillään, mutta tää on tällainen I don't know who the cuts on board. Se on se I'm fat man. So cute. Se on oikein pullon. Porske shot. So cute. But anyways, let's do this. Boris, are you okay? Rauko. This is only the demo. Press E to skip. Mitä mun pitää skipata? Eihän tässä oo mitään demoa. Tai en mä halua skipata tätä, mä olisin tahtunut katsoa vaikka jotain demoa. Paint your last painting, aha. I must have party a little too hard last night. Oh. I wonder where Fatty is. Fatty! Missä olet, Fatty? Fatty! Mun pitää maalata joku mun taulu. Fatty! Where are you, Boris, Fatty? Fatty boy, mikä... Tää meidän suihku näyttää aika randomilta. Mä en halua tietää, jos Boris oli semmonen pikku fatty, niin minkä näköinen Bendy? Onks sekin semmonen lyllerö? Mitäs tää? Hopefully anyone who listens to this can find this information useful. Mm-hmm. Bendy can't sense you if you blindfold his cutouts. It's 100% foolproof. I'll be gone after I record this. If you find a fat Boris, take care of him, yeah? Okei, okay, eli Bendy is sokea. Tai jotain muuta yhtä outoa. Boris! Tai oikeastaan fatty, nice. Fatty. Bendylle haistatellaan pitkiä. Hei, fatty. Jana. Boris! Fatty, where are you? Scoopidupidoo. Eli mä etin nytte Borista, joka on vähän syönyt. Se on ollut ruoka-aikaan kotona. Ja mun pitäisi niinku löytää se, että mä voin Boris, nää sun piirustukset on pelottavia. Miks sä teet pilaa Bendystä? Se saattaa yhtäkkiä tulla ja syödä sut. Mä kuulen musiikkia. Oho. Ystäväiseni, mä kuulen musiikkia. Okei, mitä nyt tapahtuu? Hei! Boris! Se oli vaan muistelu siitä, että me tehtiin Boriksen kanssa toi. Miksi on noin laiha tossa? Söinkö mä sen äsken sen sopan? Olinpas mä ahne. Okei, tänkin saa auki. Boris! Are you home? Ei näyttäisi olevan kotona. Mulla ei oo varjoa. Ylläripylläri. Missä olet, pikku fätti? Boris. Täältä tämä öljy pois. Tää on liian iso paikka. Miten mä voin löytää Boriksen täältä? Iso huusholli. Ja mun pitäisi löytää yksi tyyppi täältä. Toi ei edes toimi. Where are you, my Fredo? Mun pitää ottaa toi lelu jostain syystä. Entäs mä en halua ottaa sitä. Ei voi laittaa kiinni. Mun pitää vissiin tämän nostaa tästä. The ink demon must have messed up your face pretty good. Wait, that's how you always look like? Oh. Pakko sanoa, että toi oli aika loukkaava. Okei, tää on umpikuja. Täällä oli loukkaava lelu, joka oli tavallaan kasetti. Ja sitten I don't know, onks se sitten täällä jossain? Where are you? Ai, tää aukes! Boris, onks se täällä jossain? Tää on tosi pelottava paikka, hei! Tää on vähän silleen, kun sä et tiedä tästä paikasta mitään. Onks se... Hei! Mikä sä oot?
Hei Boris, oikein mikä sä oot? No se oli mun kaverin maha. Hello cutie! Oh, there's Fetty. I'd rather not wake him. He's gonna have a really bad hangover when he wakes up. Okay. Eli me löydettiin se ja naurettiin se. Huonoa tekonaurua. Miksi on vaan se? No, oliko toikaan sen parempi tekonauru? Ei. I can't believe this is my last painting. Time sure flies. Mun on pakko sanoa, että ääni näyttelijä on niin kuin vähän niin kuin tällä näyttää niin kuin aika niin kuin lentää ja mennä niin kuin puhua vähän niin kuin sillä näin, sillä vähän niin kuin kurkku äänellä, että mä oon tällainen kiva piffi ja sitten mä niin kuin sillä time flies. Ei siis mitenkään dissate. Mut mun pitää tosiaan maalata se taulu. Sieltä on vähän jostain syystä mustetta. Tai no musteellahan piirretään, maalataan jotain. Jostain syystä mä maalaan valkokangasta. Mitähän mä maalaan siihen? Kenties jotain, missä mä dissaan Bendiä? Ja jostain syystä viimeinen taulu. Mitäs mä maalasin? Okei. Taas Bendi. Mä en tiedä mitä tekee, se on niinku näin ja sit on sellä... Hei, mä en ehtinyt lukea, mitä pitää tehdä. Mä katsoin tuota taulua. Oh no! Peli. Mä en ehtinyt lukea, mitä pitää tehdä. Voinko mä jotenkin avata sen? En. Tai sitten jos... Hei, Fatty Foo! You are so cute! Fatty. I wanna leave this message for a Boris named Fatty. If anyone else were to stumble upon this, I'm terribly sorry. It's a shame, really. I thought we were going to be the best of pals, Fetty. But you had to try to run away from a deal you've made. How sad. Juh! Bendi tulee! Mä en edes tajunnut, että se tulee! Mä ajattelin, että mä voin vaan istuskella tässä ja olla silleen... Pa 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 pa. Mut en... Hetkonen! Mitäs se sanokaa, että... Että kun noi on blindattu, niin Bendi ei näe, mutta se on kun ne ei ole blindattu ja Bendi näkee, vai mitä ihmettä se oli? Mä en enää edes muista. Mitä mä muka voin blindata näitä? Vai onks mä nyt tajunnut jotain aivan väärin? I don't know. I don't really know. Mä en tiedä minne mä olen menossa. Tää on tosi sekavaa. Mä en tiedä seuraaks Bendi mua. Mä en niinku... Mun piti vaan löytää reitti ulos. Hey Joey buddy. I'm gonna be using up my 2 weeks paid vacation for my goldfish's funeral. Okei, täällä taas jotain tällaista. Hei mikä? What? Okei, jos mä olisin tiennyt, mä en olisi vielä painanut sitä, mutta... Thanks for playing the teaser. We still got a long way to go. That I can't promise anything. I'm the only one working on this and... No, vähän liikaa asioita kuului aitoon peliin. Surullista, mutta totta, mutta... Tää oli ihan nice, mutta... Tässä oli semmoinen pieni miinuspuoli. Mä ymmärrän, että on tehty yksin, mutta sinänsä taas niinku se Bendi-kohtaus, sen jälkeen tuli vain just silleen, että sä juokset vähän niinku sokea minne sattuu ja sitten se Bendi ei edes seuraa sua ja ei siinä ole niinku mitään haastetta. Se on niin random. Yhtäkkiä se tulee sun takaa silleen, että sorry, you must run. Ja yhtäkkiä se tulee sun takaa silleen. Mutta tää oli cool, Boris oli super, se pitää katsotaan Fatty, oli tosi söpö, se oli tosi cute, kun se silleen, hello. Mut joo, harmi kun tämä ei voi saada ikinä jatkoa, mä olisin innolla odottanut jatkoa tähän, mutta mä tykkäsin, toivottavasti tekin tykkäsitte, muistakaa se, mä teen näppälää, ja sitten uskenaan, muistakaa painaa tilausnappulaa ja klikata nimimerkkiä, siellä on 1000+ pelivideota, joten katsottavaa riittää yllin kyllin, jos siitä niinku miettii. Ja pääosaisesti videoita tuo joka päivä 2 kappaletta. Ja mut anyways, me nähdään ensi videolla episodea, ja toivottavasti tosiaan tykkäsitte, jos täältä herää, moikka! Moikka! Please, girl, and me. Love is.
I'm